Terve YouTube! Tässä mä teen tätä YouTube-maata. Mennään pelaa Minessa. Ihan pikkasen tää voi lagata. Mutta Redstone sähellystä. No, noista tarvitsee kyllä piitata. Mä just tein tän maan. Jos haluatte tehdä laavaansa, se tarvitsette tätä. Tarvitaan tarttuvamäntä, punakiveä, punakivi soistuu, punakivitoistinta, painelaattaa. Sitten millä sä teet sitä materiaalia. Teet 3, siis teet 1, 2, 3, 4, 5, 8, teet 9 pitkäkääntämän. Sinä voit testata sen vain, jos teet pistät redstone torssiin, laitat se näin. Jos se menee tuohon loppuun asti, sit se on sopiva. Elikkä 9 käy. Sitten teet 2 tämmöistä. Sitten tarttumamännät. Tässä pitäisi mennä tähän asti. Tarvitsee myös ruohonkuutio. Sitten tämä tällai kolme kertaa alaspäin. Sitten näitä. Sitten laitat nämä sillä materiaalilla, minkä valitsit. Sitten teet tuollain 4. Siitä mistä haluat laukasta, laitat 3. Sitten mistä haluat, että se laukaisee. Sitten teet näin. Mitä sun kaverit oikein sähköä? En tiedä, kysy niiltä. Pelaa toisella koneella jotain. Sitten katsot, ota. Mä teen nyt videota. Ja mä oon jo päässyt. No niin, sitten laitat niinku tällain, et 2 tällain. Sitten niinku 2 tällain tästä vieressä tämän. Sitten laitat niinku tollain. Sitten teet näin, sitten laitat ton. Sitten me kokeilet. Jos se sammuu, sitten teet sen aivan oikein. Sitten teet sen toiseenkin suuntaan. Sitten laitat näin. Noin. Että se menee näin. Sitten sait ensimmäisen puolen valmiiksi. Sitten noin. Noin. Sitten sinulla on puolet valmis. Naamioituminen. Laita vaan sen näin. Mutta älä laita kokonaan. Testa niin kauan kun se toimii. Sitten kun se menee näin, niin laitat näin. Sitten laitat näin. Kommentoikaa, jos haluatte lisää. Kommentoikaa, aiot tehdä enempää kuin tämän. Testataan kaunista on. No en tiedä. Mutta tehdään nyt reunat valmiiksi. Se oikeesti kommentti. Jos olette luusereita, niin sitten. Se oli mun pikkuveli, joka haukkuu teitä, joten Jos olet luusereita, niin en tiedä. kommentoi. Jos et ole, niin kommentoi silti. Kommentoi! Ja siinä taas mun pikkuvelin turhia sanoja. Se osaa, Oikeesti kommentoi. se osaa puhua. Hyvä, no ei. Sä oot joku 10 maa ja puhunut.
sitten naamioit tämän tällainen 2 pituiseksi. Meikäläinen Siis 3. eläimästolta. Älä näistä huolehti. Aju, tarvitaan myös laavaämpäri. Jos ihmettelee mikä versio tämä on, tää on 1.3.2. On vai? Elikkä tästä näin uusin. Onks toi IKA? Miksi et oo kertonut? Et oo koskaan kysynyt. Sitten tähän taas tulee 3, mutta tästä ei tule lauaa. Sitten peit noin. Sitten nämäkin voit. Nämä veitellä kanssa. Näitä siis ei näe yhtään lihaa. Ei Niko, Mm. toi yksi pettää. Mutta tuossa on kato varmissa, että se menee näin, että se toimii. Sitten jos se toimii, sitten olet tehnyt kaiken oikein. Siinä tuli taas joku turha kommentti. Joten kaikki mun haukkumiskommentit minä aion poistaa, jos minä osaan. Voi. Mutta tämä kyllä ei niin toina. Mä vähän sekoilin tässä näitä älkää. Kyllä. Eikö ei? Mitä mun pitäisi Lottelisin sitten vasta testaamaan tätä silloin kun oli peittänyt tämän. Joo. Tarvitsen muuten soihdun kanssa, jos on vähän valoa. Ei ole pakko laittaa kyllä soihtua. Onks tossa sitä? Jossain välissä voi näyttää, miten tehdään katuluutta, mutta ei. No niin. Sitten nämä kaikki turhat pois. Niin laava. Juu, laavankin siellä vielä tarvitset. Sitten sulla on tämä. Laitat niinku taulaan. Tähän ihan mihin haluat ottaa. Mutta tämä ei paljon mitään tee. Elikkä laitat näistä just näissä alakohdissa, laitat näihin ylhäälle. Jos laitat tästä ylhäältä, niin sitten jos sä laitat niin tähän, niin sitten se tuhoaa noin sun redstoneissa. Kaikki on vielä. Tää on myös hyvä roskis. Heität vaan tuohon. Ja sitten meille kumpuu. Noin. Olet nyt ensimmäistä kertaa tehnyt laavaansa.